MTV-uutisten tietojen mukaan turvallisuusalan yritys Securitaksen turvallisuuspäällikköä epäillään törkeästä petoksesta. Tässä lähetyksessä selvitämme, mistä on kysymys. Niin, rikostoimittajamme Pekka Lehtinen, millainen epäily tässä nyt on kyseessä? No joo, Itä-Uudenmaan poliisi tosiaan tutkii tämmöistä laajaa petos- ja virkarikoskokonaisuutta, ja tämä Securitaksen turvallisuuspäällikkö on yksi epäilty, eli keskeinen epäilty tässä, ja törkeä petos, kuten sanotkin, tuossa on tämä nimike. Ja puhutaan noin vuoden ajasta, eli tämä rikosepäily alkaa sieltä marraskuulta 2021 ja jatkuu sitten tähän syksyyn, tai viime syksyyn 2022, että tämä vangittiin tämä turvallisuuspäällikkö lokakuun lopussa ja vapautui tuosta tutkintavankeudesta sitten marraskuun lopussa, eli oli noin kuukauden ajan tutkintavankina. Nyt tässä viime syksynä siis. Kyllä. Silloin vapautettiin, mutta toki edelleen epäiltynä, koska esitutkinta vielä jatkuu moneltakin osin. Ja lyhyesti sanottuna kysymys siitä, että tässä olisi erehdytetty sosiaalitoimea maksamaan näistä niin kuin turvajärjestelyistä, turvapalveluista. Ja meidän tietojen mukaan tässä olisi ollut tämmöinen kunniaväkivallan uhan alla oleva nainen, mutta todellisuudessa tätä kunniaväkivallan uhkaa ei olekaan ollut. Ja vyyhti on melkoinen, sillä puhutaan noin 3 miljoonan euron kokonaisvahingoista. Eli on esitetty, että jotakuta henkilöä uhkaa kunniaväkivalta ja tämän uhkan torjumiseksi tarvitaan vartiointipalveluja. Ja keneltä siis on haettu rahoitusta sitten näihin vartiointipalveluihin? No, meidän tietojen mukaan ELY-keskus on tässä asianomistajana. Ja todellakin juuri noin kuin sanoit, eli todellista uhkaa ei olekaan ollut. Ja tästä on muodostunut myös tämä vahinko sitten tähän niin kuin kokonaisuuteen. Ja tässä on ollut meidän tietojen mukaan vangittuna myös sosiaalitoimen edustaja tässä samassa rikosvyydissä. Eli tavallaan tässä käydään läpi myös hänen epäiltyä osuuttaan, ja hän on tässä epäiltynä virkarikoksesta tässä kokonaisuudessa. Eli poliisi epäilee hänen ylittäneen valtuutensa siinä, kun on päättänyt näistä huomattavista turvapalveluiden hankinnoista ilman tosiasiallista oikeutta niihin. Ja uhkaa siis epäillään, että oikeata uhkaa ei ole ollut, mutta onko sitä tietoa, että onko näitä palveluita sitten järjestetty ollenkaan? No, tämä on vielä meillekin vähän epäselvää, että millä tavalla tässä vuoden aikana on kokonaisuudessaan tämä kuvio mennyt, ja yritetään siihenkin saada tänään vielä lisäselvyyttä sitten, että kun vahingot kuitenkin on se 3 miljoonaa euroa, mikä tässä katsotaan, että jotain rahaa siinä nyt on liikkunut, ja millä tavalla tämä uhka-arviointi on tehty, ketkä tai kuka sen varsinaisen uhka-arvio on tehnyt, joka sitten on osoittautunutkin, että se ei ole todellinen. No, kuka tässä mahdollisesti on hyötynyt taloudellisesti? No, meidän tietojen mukaan edelleen niin epäilty tämä turvallisuuspäällikkö olisi saanut tästä jonkinlaista bonusta tai tulospalkkiota, eli epäily siitä, että onko hän henkilökohtaisesti tästä hyötynyt. Tähänkin yritetään saada lisää vastausta vielä päivän aikana. Mutta siis käytännössä niin, että julkisia varoja on ohjautunut Securitakselle, joka sitten on tai ei ole järjestänyt näitä turvallisuuspalveluita. Juuri näin, ja tämähän on valtava vyyhti siinäkin mielessä, että poliisiaan on monilta osin tässä vielä esitutkinnan alkuvaiheessa. Ja kaikkiaan kymmeniä henkilöitä tässä kuullaan, vaikka epäiltyjen määrä nyt ei ole mikään iso, mutta jo hyvin paljon kuullaan vielä porukkaa. On jo kuultu ja vielä edelleen kuullaan. Eli laaja ja yhteiskunnallisestikin erittäin merkittävä esitutkinta. Sitä poliisikin tuossa omassa tiedotteessaan toteaa, että tämä rikoskokonaisuuden tekotapa ja asiasisältö ovat luonteeltaan sellaisia, että se tekee tästä yhteiskunnallisesti merkittävän, ja myös poliisissa tämän jutun selvittämisprosessi on erittäin suuri. No, mitä me tiedämme tästä epäilystä, eli Securitaksen turvallisuuspäällikkö? No, me tiedämme sen, että hän on erittäin pitkään ollut turva-alalla, lähes 30 vuotta, reippaasti yli 20 vuotta. Hän on haastateltu lukuisissa turva-alan seminaareissa ynnä muissa, ja tämän rikosepäilyn jälkeen hänet on ilmeisesti kaikessa hiljaisuudessa siirretty, tai hän on siirtynyt eläkkeelle, eli ei ole tällä hetkellä siinä tehtävässä. Noin 60 iältä. Vähän reilu 60-vuotias. No, minkä tasoinen toimija tämmöinen turvallisuuspäällikkö on Securitaksen kaltaisessa yrityksessä? No, mä oon yritetty tavoittaa tässä Securitaksen toimitusjohtajaa myös tätä asiaa arvioimaan, ja hän ilmeisesti suoraan toimitusjohtajan alaisuudessa toimii ja hyvin pitkälle myös itsenäisesti turvallisuuspäällikkönä, eli on iso pomo kyseisessä firmassa. Ja tosiaan laaja tutkinta, siis kyllä riittää kaikenlaista vartiointialalla tällä hetkellä. No, kyllä, ja ei varmasti voinut tulla niin kuin kiusallisempaan paikkaan tämäkin epäily nyt tässä, kun tiedetään nyt, mitä tapahtuu isossa omenassa. Kiitoksia, Pekka. Kiitos näistä tiedoista.
Kiitoksia myös katsojille. Palataan asiaan ihan pian.